Vittu hintti hyppää liian korkealle. Ai helvetisti pau. Aika hyvin se meni. No niin. Ja vähän parempi. Vittu pää. Siitä vaan Paave perässä. No joo. Se on mikään superkää. Tuli hyvän näköinen ton saatella. Saikko kuva? Mikä mani satti tuli. Saikko kuva? Ihan... Näytä. Älä saata! Mä oon lasi. Se hetki. Alanis Morissette ja Ironic, kello on pari minuuttia vaille 3 ja mä äsken puhuin tuosta kellosta, että kuinka britit sanat half one, niin sitten se onkin siis oikeesti puoli 2. Tää toimii. Palo tosta vähän suurempi. Pikkusin kyllä lyön tästä pöhöötistä, niin sä näet. Täältä on. Sä sammuttaa sitä on. Eikö se enää maistu? Maistuu. No ei sehän lähde. Iska voi ottaa näissä. Maistuuko kenekään spitsuslaissa? Mulla. Kolmannes miehistä ja puolet naisista käyttää ruoan lisäksi ravintoainevalmisteita. Ei, mutta voit sä vielä koittaa? Sellaan kohta. Joo, hyvä. Näin. Alusta. Juu. Tää tuli ihan välää.
Tää vielä näytellä. Ja näin sitten. Oho. Väs ihan suora ilma tosta, että niin isolla ilmalla ja älä hirveästi pounaa. Semmonen smoothi ilmanlento vaan tosta. Onks mä sillain takana? Sillain niinku näin. No katoppas, ota sulle tämmösen, mä näytetään sen. Meni niinku ihan ohi. Joku viskas teidän accountista kiinni. Sitten mä annan mennä. Pelkästään täällä on karamellitarina. Jotkut saa kyllä laittaa. Tiedätkö mitä? Joku saa kasata mun koneeseen, ei minä saa sitä kasata. Eikö sä tiedä mikä rööri menee. Sä on ihan tukea. Rööritukas, kokeilet vaan mihin sopii. Niin just. Nyt meni korkealle. Nyt se niinku meni korkealle. Hyvä ollut.